Tähän videon alkuun mä voisin julkistaa nää, sen arvon nämä voittajat. Kaikki niistä ei ole vielä lunastanut palkintoonsa, mutta tämmöiset henkilöt voitti. PS4 voitti tämmönen X-Nikke, ja Xboxille voitti JN Gaming, ja PClle voitti Aimaaja. Kiitos kaikille, jotka osallistu. Tietenkään kaikki ei voinut voittaa. Tähän kilpailuun osallistui varmaan joku 4000. Se on ihan sikana, kun miettii, että on 3 palkintoa. Mä olisin halunnut antaa paljon enemmän teille, mutta en ole mikään maailman rikkain tyyppi ja kuitenkin omasta pussista ne palkinnot maksoin kuitenkin. Mutta halusin antaa jotain teille. Ja todellakaan viimeinen arvonta, mikä tuun tekemään, koska mun mielestä on kiva antaa teille takaisin kanssa, kun katsotte mun videoita. Kauniit katsojat, wuu! Tänään pelataan vähän lempipelejä. Mä oon vitsi innoissaan tästä, pääsee pelaa mun kaikki lempipelejä ja näyttää niitä vähän teille. Aloitetaan Star Wars Battlefrontista, koska Star Wars lähellä sydäntä. Jos tälle pelille pitäisi antaa arvosana, niin mä antaisin 5/5. Suoraan 5/5, pakko sanoa. Kaikki mikä liittyy Star Warsin voimaan on niinku mun mielestä parasta. Joten siksi mä pelaan pelkästään pelkillä sankareilla. Let's go Maul. Let's go Darth Maul. We shall win. We shall win this. We shall win this, fool Jedi. Noniin, Obi-Wan ja Luke, älkää nyt piileskelkö missä. Luka taistelee niinku miehet. Luka taistelee Dookua vastaan niinku miehet. You shall experience the full power of the dark side. Hapa! Wah! Wah! Au! Ouch! Luke viskas mut alas. Näin tässä aina käy. Näytä niille Maul. Maul näytti niille. Ai että Kylo Ren. Hieno skini. Come here you peasants. Tulkaa säännöstenkin pesantit. Wow. Jos te haluatte niinku tosi hyvän Star Wars peli, mistä pystyy pelaamaan paljon näillä laserimiekka sankareilla, niin suosittelen Battlefrontia, jos teille osta. Ei! No, thank you. Ei, lopeta. Liian OP-ta. Pitää ottaa Maul. Maulilla mä oon paras. Come here, you little boy. Tule tänne senkin pieni vihreä otus. Pieni ja vihreä ruma otus. Tule tänne sieltä. Ruma pieni Yoda. Come here, you little green bastard. Ei oo totta. Ei, nyt pitää liivata, nyt hävettää. Maulilla mä oon paras. Ei oo totta. I'm the chosen one, Anakin Skywalker. Master, what are we going to do? What are we going to do? Noniin, come here. Tulkaas tänne sieltä. Dooku, tervepä terve. Siitä sait. Mitä? Noniin, kato. Juoksee vaan karkuun toi. Tapas se. Wow. Voi hemmetti, Obi-Wan on ihan yksin nyt. Ei. Mitä mä voin voittaa Vaderin finillä? Obi-Wan Kenobi. Ben Kenobi. We can't lose now. Rey vastaan Kylo Ren ja Obi-Wan vastaan Darth Maul. This is meant to be. Rey voitti ja Obi-Wan voitti. Come on, hierten. Boom! Sinne meni Kylo Ren. Kun tänne niin saat saman kohtalon, Maul. Tosta noin, et sä pääse karkuun meiltä. Et pääse meiltä karkuun. Huaa! Easy win. Kuka oli ensimmäinen? Jonas Official.
Tosta noin vähän Maulille vähän purtavaa. Lando Calrissian. Lando Calrissian. Minä olen Lando Calrissian ja minä olen taistelija. Come hierten, come on hierten. Palpatine ja Dooku. Palpatinelle vähän tosta noin. Osta vähän Palpatinelle. Vitsi, mä haluaisin alkaa striimailee. Striimaaminen olisi niin kivaa. Pysyisin pelaa samalla ja puhua teille ja lukea teidän niinku juttuja niinku livenä. Come on! Pelataan vähän Evoke Huntia. Come on guys! Where you going? Mä menen näiden kanssa. Stormtrooper-kaverit, mennään kahdessa. Oi, älkää osoittako sillä tampulla, herran jumala. No niin. Ei vitsi, tää on kyllä. Tää on eeppistä. Kaveri, tuu mukaan, tuu messi. Luola, come on. Get in the cave. Come on guys, get in the cave, vikakin sieltä, hyvä, no niin. Let's go. Move. Edetään varovasti, kaverit. Olkaa varovaisia, kaverit. Täällä voi olla evokkeja missä tahansa. Noniin, tuu tän, hei! Hei kaveri, täällä on kaikki! Ui! Nyt on jossain evokkeja, hyökätkää! Kaverit, ai, muuhun tulee lämää. Kaikki vaan ryktää tänne kukkulalle, mistä tänne pommit tuli. Noniin, evokit, tulkaa esiin sieltä nyt, hei! Mä mentiin tän jätkänkaan tänne. Kaikki seuraa meitä, tulkaa. Ei! Kaveri, no! Mitä tapahtuu? Oi! Me menetettiin yksi urhea taistelija. Ei mahda mitään, välillä tulee menetyksiä. Niiden kanssa pitää oppia elämään. Oi, täällä on tämmönen. Yes. Jes, nyt löytyy. Tää on tämmönen parempi asia, tässä on loputon taskulamppu. Ja tässä on tää tulipommi. Tää on tämmönen klassi, mikä voi löytää tuolta lootista. Kattokaa joku selusta, mä katson eteenpäin. Got one, sain yhden. Ei! Meidän kuljetus on tuolla, meidän pitää päästä sinne. Mennään. Älkää antako päästä lähelle. Eikä ne saa yhden kaverin, meitä on kolme. Meitä on kolme jäljellä, missä yksi on? Me päästiin, me voitettiin, come on! Come on guys! Ja vaikka hävis. Mä pääsin kyytiin, mä oon mestari. Mut nyt hypätään seuraavaan peliin. Ja mikähän se mahtaa olla? Seuraava peli onkin vähän jännempi peli, tää on puhelinpeli. Tää on Clash Royale. En ookaan hetkeen pelannu, tähän tuli joku Elixir Golem. Mitä tää tekee? Tää on vaan tommonen jätti. Johon jakautuu. Saaks sitä sitten eliksiiriä itse? Toi on muuten hauska. Jos tossa saa oikeesti niinku eliksiiriä itelle lisää. Saatavilla pian, mikä täällä on tulossa. Tää peli on muuttunut ihan älyttömästi, kun mä viimeksi pelasin tätä. Mä oon varmaan ihan... Mitä ihmettä. Täällä on ihan hullut haasteet. Karjuralli. Tämmöisellä pakoilla mä... Nää oli aina mun lemppareita nää kaikki emotet. Tällä on niin hullu hauska ärsyttää voittaamassa ihan sille destroijaa vastustajan, niin laittaa tän vaikka. Ihan vaan perusmatsi, katsotaan miten pärjätään. Tosiaan on hetkeen pelannut. No niin. Come on then. Tää on tämmönen kunnon russausdekki, tää mun dekki. Et sä nyt räppää mitään minipekkaa sinne toiselle puolelle. Maailman noboin taktiikka. Mä en voi hävitä tällä, tää on level 8 ja mä oon level 12. Mä en vaan voi hävitä tälle. Se olisi vaan hävettävää. Komeeta. Toi oho.
Noin. Oi jotta. Hogi pääsee vähän lätkyttää. Lätkytä sitä tornia, Hogi. Oi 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 oi. Toi banditti kuolee ihan tonne ihan. Noin, mitätö? Tästä tää prostaa damakeita tekee torni. 74 ei mene. Rikki toi. Tällainen perinteinen megaritaripussi täältä takaa. Ei. No se antoi mun megaritari olla vapaana tuolla ja... Mä en tiedä miksi. Se oli helppo. Toi hoituu tolla ja... Täällä saa kans ton tornin samalla. Easy peleis. Tää on niin, tää on niin pieni level, niin ei täällä mitään mahista mua vastaan. Noin, kolmelle suoraan. Kolmelle! Uhuu, jäijä, Pete on hinnoissa! Uhuu, Pete, jäijä! Aa, täältä pystyy kato... Mä pystyn kerätään vaikka miten paljon näitä. No kerätään nyt sitten. Urrrr, chesti! Hokejaa! Tuolta noin. Tää on tää. Mä näitä etuja, kun on tuolla Legendaru-areenassa. Ai että, tää on kyllä ihanaa. Mä menen vasta puolessa välissä. Tässä on vaikka miten paljon rewardia. Kato, sieltä tulee eka Legendaru jo. Mitä tulee? Magic Archer. Don't really need one, but thanks. Mega Knight, jos tulisi, niin se olisi hyvä. Mega Knight on ainoa melkein, mitä mä käytän. No. Näin banditti, niin päästään lähemmäs leveliin. Aha, nää jatkuu vielä. Okei, mennään matsimaan. Uuteen matsiin mennään rektaan seuraava. Noniin, level 12, nyt on vähän haastetta. Sama levunen kuin Mitch. Mä venään se, varmaan laittaa tohon eteen jotain. Venään laittaa Teslan. Ei auta hiili, poika. Turhaan käytit eliksiiriä. Mitä sä oikein haukottelet siellä? Tosta noin. Nuijaa päähän tulee sulle. Katon sun... Mitätön Teslas, nuijaa päähän vaan. Nuijaa päähän vaan, fisua heiluttele. Ihan helppo matsi, helppo matsi. Fisherman vai... No mä en oikein muista, miten tää Fisherman teki. Aiku... Kuka tää? Käytti just sen Valkyrien ja... Eikä. Ei hemmetti. Sillä on vielä bomberi. Okei, täällä on aika hyvät kortit tähän. Pakko sanoa, pakko sanoa. Nyt me lähdetään täältä oikein ryntsimään kimppuun. Ja tää lumipallo sinne, mä tiedän, että se lähti tuohon. Noin. Täällä on tämmöset hyvä treidaus. Mä saan multa varmaan tornia, mä saan siltä tornia. Hyvä treidi. Tai itse ei kyllä... Mä tarvitsen noista treidata, kun mä voitis. Nooo! So close. Molemmat matsit ollut niin lähellä. Hyvä ottelu, ne ei todellakaan ollut. Tosta noin. Ei vaan, hyvä ottelu. No niin, mä pitää pelaa vielä, mä en voi lopettaa häviöä. Okei, nyt mä sain ihan OK-kortit. Toivottavasti tääkin antoi mulle jotain ihan hyvää. Mortari. Laittaisin vielä tulee... On se ihme plebi kohta. Mä se käyttää maanjäristyksen toho. Sitä on kun on eliksiirin tuhlaaja. Ei mulla muuten sika hyvä pakka nytte. Nyt mä en voi hävitä. En voi hävitä. Se yhtäkkiä rämpyttää taas tonne kaiken. Tää pelaa ihan ihmetyyliin. Tää on niin helppo voittaa, mä en voi hävittää. Kato. Sää baluuni veti sen kolmelle siellä melkein. No niin, eiköhän lopeta tää leikki tähän. That's it. Se oli niinku biistausvoitto, tohon on hyvä lopettaa. Tässä oli tämän päivän lempipelit. Kiitos, että tulit messiin. Oli älyttömän hauska pelaa vähän Battlefrontia ja Clash Royalea. Pientä vaihtelua vähän Minecraftista ja normivideoista. Jos pidit videosta, niin smash like ja
tilaa kanava ja sitten kun hitataan 50 tonnia, niin tulee se 2 tunnin Minecraftiin. Mut joo, hei, jos pidit, smash like ja nähdään ensi videossa. Puh, puh.